Here we have professional logistics man. Yes. You say something. No. Okay. I say yes. You say yes. When dead is I with nowhere to run, I guess upon what you've done. We're faced to decay, the cycle of dread. Eetu, mitä me tänään tehdään? Kikkaa. Missä me keikkaa? Nirvana, kello 21. Sinne kaikki. Hell yeah! And the darkness bring the light. Pohjalla tää oma askelku. Ei vähän tarvitse mitään klippejä, kun se on jo suoraan siellä. Niin. Mikä fiilis jätkät? Ihan jees. On fiilis. No. Nyt tehdään tää oikeesti. Tulee tähän transkriptioon. Jaa, niin joo, siinä on tommonen. Jaha. Onko tommonen niinku kujaariluokas laitetta? Täällä me venaillaan. Ollaan vähän aikaisessa, ei siinä mitään. Mulla on video jo. No. Minuutti 40. Koko tästä meidän roudan. Minuutti No. 40. Mulla on Kuinka se 40 kuinka Tota sekuntia. sekunnin per. Eli toi. Aa. Tai kuva sekunnissa. Onko sulla ollut siis koko ajan toi päällä? Mä lähdin koko. Joo. Mä nukuin tää päällä. Se oli tällä. Äijä heitti kaikki näkevää saatana. Kohta tulee varmaan semmoista juttua, mitä pitää piippaa. Kun sä veit makkarin tulos. Se valot tää makkari ja sit just Siinä vilahtaa ihan yhden revin verran pimeä. sillä niitä on joku ihopärinen kaistolle sillä ei välähtää. Valmiiksi. Help me God! Moro moro! Rumpali on saapunut paikalle. Yeah. Mitäs kaikkea gearia me löytyy tää? Mulla on kaikkeen kierri, se on ongelma. Tuossa on yksi kamera, tuossa on toinen kamera, tuo on kolmas kamera. Täällä on juttu. Tuolla on jotain, tuossa on palmonen. Se ei oo vissyy. Joo, nää väsyttää. Mä juon kahvia, mua ei enää väsytä. Ihan vitun vähän. Vittu miten tyhmä voi olla. Jos Suomessa on 5,5 miljoonaa ihmistä, ja voit olla 5,5 miljoonaa, niin se voi jakaa sitä rahaa kaikille, jokainen se jälkeen miljoonaa. Tai olisi sillä että hei kaikki suomalaiset, lainatkaa mulle euro. Joo. Niin. Enempää laita. 350. I need about 350. Ois mitään punaista maalia. Lunasta. On tää valkoistakin. Dididi. Ensin naamaisin mustaksi valkoisella. Voinko mä tässä välissä niinku pystyn? Lappupeitsi työmiehen. Aika haikinen tarjolla. Aika paljon särähtää meillä. Ei. Turkissa on meillä on niinku kaikki piraalit ja kaikki asennet tuossa. Se on ollut vähän kovas käytössä. Kuinka monta speduaalia sulla on? Mitä niin
vai 6. Käytätkö näitä kaikkea? Peliä? Joo, kyllä. Paljon henkilökohtaisia kysymyksiä. Missä ne on? Meinaskin mennä hermoon. Äijällä on ihan puhtaana, jui saatana. Mulla on aivan vihreä. Pistä ne perseeseen hetkeksi. No, ensimmäisen kertaa. Tässä on uudes perse. Läppärin kautta viemin. Okei. Voitte läppärin kautta siinä on se äänipointti. Joo. Siinä on se jatkopuolella, että on okei. Kuusi-kanavainen liikkeen. No 2 kanavaa ei käytössä. Kautta aina tulee sieltä äänipointin sisältä. Joo, okei. Niin, että taholta tuotiin. Nyt otetaan liukasta. Yhtä ränniä pitkin kaikki. Jaakko on liukas kaveri. Meidän I realize when we're put his way for burial in concrete, point that I resurrect. Trying to make it out alive. My senses are going to overdrive. Will not surrender or retreat. Watch the world burn, beauty of pain. Trying to make it out alive. My senses are going to overdrive. Will not surrender or regret. Watch the world